Moikka, moikka, moikka ja tervetuloa kanavalle ASMR Iida-Maria, Iida-Maria, Iida-Maria. Tänään me luetaan satu. Ja tää on tän sadun soft spoken versio. Soft spoken versio. Toinen versio tulee myös kuiskattuna. Tää on nyt sun hetki, sun hetki. Saat rauhoittua. Sun oma hetki. Voit kuunnella ihanan takana rätinää ja antaa oman mielen rauhoittua. Ootko valmis? Hyvä. Olipa kerran pieni kylä, joka sijaitsi rauhallisen järven rannalla, kaukana maailman kiireestä ja hälystä. Tämä kylä nimeltään Rauhalinna. Rauhalinna oli tunnettu sen kauniista maisemista ja hiljaisesta, seesteisestä ilmapiiristä. Rauhalinnan asukkaat elivät yksinkertaista ja onnellista elämää. Yksinkertaista ja onnellista elämää. Päivät kuluivat työn touhussa, mutta iltaisin kylän väki kerääntyi järven rannalle, missä he nauttivat auringon laskusta ja kuuntelivat luonnon hiljaista sinfoniaa. Järven pinta oli usein peilityyni, heijastaen taivaan kauniit värit ja ympäröivät metsät. Yksi kylän asukkaista, vanha tarinankertoja nimeltä Aatos, oli erityisen rakastettu. Hänen lempeä äänensä ja rauhoittavat tarinansa olivat monen iltahetken kohokohta. Eräänä iltana, kun taivas alkoi muuttua kullankeltaiseksi ja punertavaksi, kyläläiset kerääntyivät jälleen Aatoksen ympärille kuuntelemaan hänen tarinaansa. Aatos aloitti kertomalla vanhasta metsän hengettärestä,
joka asui kylän lähellä olevassa ikivanhassa metsässä. Hengetär, nimeltään Luminia, oli yhtä vanha kuin itse metsä. Yhtä vanha kuin itse metsä. Hän vartioi ja suojeli metsää ja sen asukkaita, varmistaen, että harmonia ja rauha säilyivät. Luminia vietti päivät kuljeskellen metsän siimeksissä, kuunnellen lintujen laulua ja tuulen huminaa puiden lehvissä. Hän rakasti erityisesti pieniä puroja, jotka solisivat metsän halki, tuoden raikasta vettä ja elämää kaikki alle, minne ne virtasivat. Yhtenä päivänä Luminia päätti lähteä tutkimaan metsän laitamia, minne hän harvoin meni. Kulkiessaan syvemmälle metsään hän huomasi pienen valkoisen kukan, joka kasvoi suurten puiden varjoissa. Kukka oli erilainen kuin muut ja sen ympärillä leijui hienoinen, rauhoittava tuoksu. Luminia tunsi välittömästi, että kukassa oli jotain erityistä. Hän kumartui ja kosketti terälehteä varovasti. Ja kukka avautui kokonaan, paljastaen kauniin hohteen. Kukan taika oli sen kyvyssä levittää rauhaa. Levittää rauhaa ja tyyneyttä kaikkialle, missä sen tuoksu levisi. Luminia keräsi huolellisesti muutaman kukan mukaansa ja palasi takaisin metsän sydämeen. Hän päätti istuttaa nämä kukat eri puolille metsää, jotta niiden rauhoittava voima ulottuisi mahdollisimman laajalle. Kyläläiset kuuntelivat hiljaa Aatoksen tarinaa, tuntien itsekin rauhan ja tyyneyden valtaavan mielensä. Aatos kertoi, kuinka ajan myötä metsä muuttui entistäkin rauhallisemmaksi ja harmonisemmaksi paikaksi. Kylän asukkaat huomasivat, että kun he kävivät metsässä, he tunsivat olonsa levolliseksi ja virkistyneiksi. Aatoksen tarina päättyi siihen, että Luminia, metsän henki, säilyi vahvana ja rauhoittavana, ja että kuka tahansa, joka kävi metsässä, vei mukanaan pienen osan rauhaa
takaisin omaan elämäänsä. Kyläläiset nousivat hiljaa paikoiltaan, kiittivät aatosta ja palasivat koteihinsa. Mielessään lempeä tunne rauhasta ja seesteydestä. Ja niin joka ilta, kun kylä hiljenee ja tähdet syttyvät taivaalle, Rauhalinnan asukkaat tunsivat metsän kumpuavan rauhan ja unenomaisen seesteyden, joka kantoi heitä halki yön kohti uusia, rauhallisia unia. Ja nyt on sun aika astua tänne ihanaan rauhalliseen Rauhalinnan metsään. Sä voit kuvitella nyt astuvasi sun omaan ihanaan Rauhalinnan metsään. Mitä kaikkea sä näet? Mitä sä kuulet? Ja mitä sä haistat? Kun astut Rauhalinnan metsän siimekseen, ympärilläsi leviää rauhoittava hiljaisuus, jota rikkovat vain luonnon pehmeät äänet. Sulje silmäsi. Sulje silmäsi ja anna itsesi uppoutua näihin ääniin. Tuuli kulkee puiden latvoissa ja niiden lehdet kahisevat hiljaa kuin kehräten pehmeää melodiaa. Tämä ääni tuo ympärillesi turvallisuuden tunteen. Ikään kuin metsä halaisi sinua lämpimästi. Ikään kuin metsä halaisi sinua lämpimästi. Eri puolilla metsää voit kuulla lintujen laulua. Talitintit, punarinnat ja satakielet laulavat keskenään, luoden monivivahteisen sävelmän, joka täyttää metsän elämän äänillä.
Jokainen säe on kuin kutsu rauhoittumaan ja nauttimaan hetkestä. Läheisessä purossa vesi solisee ja virtaa kivien yli, muodostaen jatkuvan, rauhoittavan äänen. Tämä ääni muistuttaa sinua veden ikuisesta liikkeestä ja luonnon jatkuvasta muutoksesta, samalla rauhoittaen mieltäsi. Satunnaisesti voit kuulla metsän eläinten ääniä, ketun hiljaiset askeleet, oravan nopeat liikkeet oksistoissa ja kauriin varovaisen hypähdyksen kauempana. Nämä äänet kertovat metsän elävästä yhteisöstä, joka toimii harmoniassa, Tuuli puhaltaa hiljaa läpi metsän, tuoden mukanaan raikkaan ilman ja kuiskaten salaperäisiä tarinoita korviisi. Tämä humina luo metsässä jatkuvan, rauhoittavan taustan, kuin hellä kehto, joka keinottaa mieltäsi. Kun seisot tässä metsän sydämessä, tunnet, kuinka kaikki nämä äänet kietoutuvat yhteen, muodostaen täydellisen rauhan ja seesteisyyden sinfonian. Annat jokaisen äänen kulkea lävitsesi. Tuoden mukanaan syvän levollisuuden tunteen. Hengität syvään ja tunnet, kuinka kehosi rentoutuu, antaen tilaa ainoastaan nykyhetken rauhalle ja hiljaisuudelle. Ja niin ihana rauhallinen metsä humisee sun ympärillä. Ja nyt voit pitää sun silmät kiinni. Ja päästä irti kaikesta, mikä on mielen päällä. Mä haluan tuudittaa sut tähän
rauhalliseen hetkeen. Mä vielä vähän naputtelen ja silittelen. Mä en oo tästä vielä lähdössä yhtään mihinkään. Toivottaa sulle ihanaa hetkeä, hyvää yötä tai ihanaa päivän jatkoa. Sä olet ihana ja tärkeä, niin ihana ja tärkeä. Älä ikinä unohda sitä. Älä ikinä unohda sitä. Nähdään taas pian. Nähdään taas pian. Nähdään.